Good morgonella! Tänään pääsitte mielenkiintoiseen päivään, koska seurataan mitä Sami Kemel tykkää niinku olla Bison Mafian kuvauksia. Se kommentoi, päästiin sille pola yli katto koko päivän ja sieltä varmasti tulee rehellisesti, että minkälaista tää oikeesti on. Ja hei, Olostori on messissä leffassa. Mahtava juttu, ilman sitä ei kuvattaisi päivääkään, joten tämän takia me päästään tekemään, koska yhteistyökumppanit on mukana tässä matkalla. Nyt mennään katsoa, että missä se Sami viipyy? Hei, olen Sami, olen nakkitehtaalla töissä. Jotkut sanoo mua hulluksi. Ehkä mä hullu olenkin. Hyvää päivää. Päivä alkaa sokerittomalla Red Bullilla. Ja sit, jos mä saan kertoa, niin welcome my crew. Mennään tänne aamupäivä, milloin kuvaukset alkaakaan, niin aloitetaan aina maskeerauksella. Mutta ilmeisesti ei ollutkaan vielä mun vuoro. Ei oo vielä, mä tässä näin seltu valmiiksi. No niin, nyt kun ollaan laitettu maskit. Mikä aika-arvio? Täällä jo tuotanto puhuu noihin radiopuhelimiin, niin tästä lähdetään sitten tonne kuvauspaikalle. Aika veskys. Aina tätä odotellaan. Pikkupojat, karkkia ja pimppijuttuja. Nää aamut on tämmösiä, että kun peät tämmöset nauhakengät jalkaan ja auto armias, kun sinne erehtyy menemään kivi tonne kenkään. Keskittyminen herpantuu ihan täysin. Eihän tästä tule päivästä yhtään mitään, jos ei sitä kiveä ota heti aamusta pois. Noin. Let's shoot! Ääni. Käy. Kamera. Käy. Jätkä veti kyllä törkeä hyvä. Oikeesti arvostan. Minä painaa nyt mopoa vasta. Miten menee? Oliko toi joku kysymys? Oli. Siis on joo, hyvä meininki. Täällä just elokuvan pääkamerassa oleva henkilö kertoi, että hän tällä elokuvakalustolla pystyy saamaan ihmiset näyttämään hyvältä. Siispä minä tein diilin hänen kanssaan. Meillä on tullut Ranskasta näyttelijä, joka on tällä hetkellä meikissä. Salut tout le monde, je m'appelle Céline et je suis très contente d'être ici. C'est mon premier jour. Et ça va Sami? Ça s'est bien passé? Du bon de l'hiver, des belles bavons, bas des du beau, j'ai béton, des belles vents, des jupons, je bois des pelles, les bâtons du vent, rompons, je bois du béton, des verres, des tortons, des verres d'aile, du bout de bouche, ma trouille de béton, mettons en des bons, des verres de béton, je bois trop, on peut pas trop de béton. Sanominne mä käyn, mitä tehdä mä voin, ja se tieni määrää. Se on hyvä kaiku, pitäis laittaa sit pavarottina, vetää tonne keskelle. Niin pitäiskin. Se on nykyään, kun ei saa mitään tehdä niin kuin rauhassa. Aina on joku kameran kanssa. On se. Joo. Hyvää sylyviä haapalan valta. Seinään päin. Ensi viikolla tulee TV-ryhmäkin. Aivan. Joo. Sinne pitää sitten vetää. Niin kuin sanotaan, luulot pois niiltä. Lupaan antaa kaikkeni. Siis pois seinästä vai? Valtaanko kumiin? Ihan vähän. No, mitäs Janne, mikä fiilis? Eikö se 3-9 viikkoa nyt viimeinen viikko? Miksi vasemmalle vai oikealle? Joo, toinen varmaan. Joo, kyllä se näin 3-9 olisi viikko. Niin mä oon nyt tehnyt 2 viikkoa töitä täysillä ja samalla kun tekee töitä, niin stressaa myös täysillä. No, ja on ollut tiukkoja päiviä, että saako ne onnistua. Niin nyt sit se stressi laukes, niin käy vieläkin ihan mielettömästi kierroksella. Sain varmaan pari tuntia yöllä nukuttua ja koko ajan aivot vaan prosessoi niitä kaikkia. No niin, ja sit kun sulla on miljoona liikkuvaa osaa, mitä sun pitää miettiä. Niin. Koetko sä, että asiat on mennyt kuitenkin niin kuin pitää? On joo. Mutta kyllä nyt kyllä on silleen, että nyt on Janne vedetty silleen ääriraja. Että kyllä nyt pitää kaksi päivää taukoa, että saa niinku pollan takas niinku gamingeihin. Joo. Bersiistä. Mutta nyt tultiin Takomoon syömään. Ihminen tarvii myös ravintoa eläkseen. Do for a living. You know, bitch. Sami. Nyt tarvitaan meidän settiä. Ei kai. Kyllä. Ei. Niin mitä, onko tämä nyt se vlogipäivä?
Nyt kuule ylös. Kiire, hips hops. Nopeet olisit tullut 2 minuuttia aikaisemmin, niin sitten... No en minä tiedä, että sinua tarvitaan. Minä tulen ihan tästä. Ei voi mitään. Nyt mennään. Näyttelyhomma on raskasta työtä. Kyllä se vettää mehut pois, kun tuolla rooli päällä ruksuttaa menemään, mutta on se niin mukava, että back to business. Ah. Joo, no niin. Se on hyvä. Vero nois. Kullervo nukkuu. Aika koomi. Kullervo nukkuu, just mä kävin nukkumassa. Ei sä nukku sillä kokkalla. Otahan Sami itse sinua paikalle, niin näyttää. Joo. Eli tässä. No, sitten meni. Onko sulla täällä sikäisiä? Tällainen päivä oli tänään. No itse asiassa jatkuu vielä vähäsenkin, mutta herra V-Live-kameraman joutuu lähteen paikalta, mutta tällaista me tehdään ja tässä on vähän näitä juttuja tänään näytetty, mitä siellä kameran takana tapahtuu. Mutta ei muuta kuin ensi syksyyn minun osalta ja tulkohan katsoa teatteriin, huikea pätkä. Todellakin. Ja kiitos Sami, että olit meistä. On kyllä aina mukava kuvailla, kun jää paikkaa. Todella siisti touhuta. Pääasiassahan me ollaan tehty niin kuin sketsiä ja nauruhuumoria, mutta nyt on vähän niin kuin se on synkkää draamaakin seassa. Se on siisti välillä tehdä vähän iso. On, todellakin. Joo. Se tuo hyvää vaihtelua. Ja jopa semmoinen olo, että on me ansaittukin. Niin kyllä. Tämmönen yksi on. Iso. Joo. Kyllä jos 15 vuotta grindaa, niin. Nyt se on ihan hyvä saa yksi semmonen sauma. Niin. Ja mistä sitä tietää, mihin tämä niin johtaa, mutta mennään yksi asia kerralla. Niinpä. Se on itse asiassa kaikista näistä, jotka katsoo. Näistä se on se kiinni. Mitä? Niin. Jos ei tule tarpeeksi katsojia, niin... Mutta tulee. Mulla ei ole epäilystäkään siitä. Niin, se taso, mitä me ollaan nyt päästy näkemään iltaisin tuossa, että mitä me päivän aikana tehdään, niin se on tosi kova. Laita kommentteihin, jos olet tulossa elokuvateatteriin. Joo. Katso. Ensi syksynä. Jos tulet katsoa leffaa, niin laita kommentti. Tai sitä ei tiedä vielä missä vaiheessa se on siellä niin. Ensi vuoden aikana. Mut ensi vuoden aikana. Kunhan tuut sinne teatteriin, laita kommentti, että olen tulossa. Ai, että kyllä lämmittäisi täällä, jos sinne tulisi paristaan kommenttia. Tulee sinne. Olisin tulossa. Tulee sinne. Ja me koitetaan vastailla sitten niihin kommentteihin, minkä kerkeemme. Niinpä. Kiitos ja kuitti. Hei, meillä on mopomiitti, eli mopomiittikuvaukset, sinne tarvittaisiin mopoilevia ihmisiä. Voi tulla myös ilman mopoa, koska sinne tarvitaan paljon ekstroja, joten mopo tai ilman mopoa tuu mestoille. Ensi tiistaina 21.9. kello 14.30-ilta kuvataan Savonlinnassa ja torstaina 23.9. kello 10.30 ja siitä sitten iltaan saakka kuvataan. Sikamake, jos pääsit mestolle, iso apu meille. Ja tämä on oikeasti viimeinen mahdollisuus, kun sä pääsit tähän leffaan esiintymään, joten kannattaa käyttää syväksi. Nähdään siellä. Jos pääsit paikalle, laita viestiä emma@biisonimafia.net, niin sitten ollaan kartalla, miten paljon sinne on ihmisiä tulossa. Jos tulet kauempaa, me ehkä voidaan järjestää sulle majoitus. Laita sieltäkin siihen viesti emma@biisonimafia.net. Nähdään siellä.